Hauskanpito ei ole asia, jota ajattelisi YO-kirjoitusten aikana. Mutta tämä API-video saa hymyn kasvoille. Lukioaikanne on rientänyt tavalla, jota en voi kuvailla muuta kuin Pokemon Flow-tilaksi. Rakkaat abit, loppu on lähellä. Kaija! You must choose. Choose wisely, or else the true Grail will bring you life. The false Grail will take it from you. Certainly is the cup of the King of Kings. He chose poorly. Have chosen wisely. Mitä saisi olla? Yksi Tukholmarista. Pieni kahvi. 55 euroa. Kuitti, kiitos. Kuitti. Herra, kuitti. Nyt!
Miss mun kuitti? Siinä kaikki kouluamme piinanneesta noroviruksesta. Nyt siirrymmekin vakavempiin aiheisiin. Pahamaineisen talousrikollisliigan Mikey Gangin johtajat Michael the Gunlaine ja Kasper the Kid Pitkänen on paikannettu Ibizan Bilessaarelta. Seuraavaksi on luvassa suoraa uutiskuvaa karhuryhmältä. Ladies and gentlemen, we got him. Your feelings changed like the weather. Went from clear to gray. All that time of day. How can I go on with a cup all in a palm? FC Pettymys on voittanut maailmankupan. Soitapas hyvin, Kaisu. Tervetuloa Napakympin pariin. Ohjelman, jossa 3 kilpailijamme pääsevät kisaamaan neiti X:n huomiosta. Heille esitetään kiperiä kysymyksiä ja lopulta neiti X valitsee, kenen kanssa hän lähtee treffeille. Joten valitettavasti tosi rakkaus ei ole heille kaikille. Tämä nuori hellulaisneiti on jo pitkään etsinyt itsellänsä elämänkumppania. Tämä nuori neiti tulee Lohjalta, hän pitää rauhallisista koti-illoista sekä pullantuoksuisesta keittiöstä. Ja tässä illan kisaajat. Herra A, mikäs te olette miehiänne? Joo, eli mä oon Porvoon paras potkunyrkkeilejä ja tykkää piukasta. Joo. Sitten seuraavaan. Neiti B, kerropas jotain itsestäsi. Hey guys! Mario is red, Sonic is blue. Press start to be my player too. Kiitos. Ja sitten henkilö C. Mitäs? Kerropa jotain itsestäsi myös. Jaha. No niin, ja kenet neiti X valitsee? Ja tämä heti mainoskatkon jälkeen. Väsyttääkö? Ja janottaako? Etelään! Alvarikkiin palataan kaikki vaivat! Kaikkiko? Kaikki! Tervetuloa takaisin, rakkaat katsojat. Ja neiti X on nyt valmiina esittämään ensimmäisen kysymyksensä. Elikkäs mä olen vähän niinku vanhan koulukunnan romantikkoja. Elikkä mitenkäs sinä tekisit meidän ensitreffeistä ikimuistoiset? Joo, eli ensiksi me voisimme panna piiskaa.
Sä oot varmaan mun bisexual, joten mä varmaan veisin sut kotiin kattoo anime. Ja henkilö C jatkaa edelleen mykkäkoulua, mutta ei se mitään, sillä siinä olivat ensimmäisen kierroksen vastaukset. Mitäs mieltä neiti X oli vastauksista? No senhän me kuulemme heti mainoskatkon jälkeen. Traumatisoivan hyvää. Tietysti Janekin. Jatka sinä tästä, Kaitsu. Hei hei ja tervetuloa takaisin. Neiti X:llä onkin jo seuraava kysymys täällä valmiina. Mä tykkään karpalolonkerosta Olvin jäillä. Mikä on sun lempijuoma? No niin, ja sitten vastauksia. Joo, raakaa ja Ja mun lempijuoma on tietenkin sakesal. Ahaa, mutta nyt onkin neiti X:n aika valita itselleen unelmien kumppani. Kenen kanssa mieluiten lähtisit ulos? Arvon kansalaiset, olemme kaapanneet lähetyksen. Valaistaaksemme tietoja, joita Hellun tyrannihallitus on pyrkinyt pimittämään. Teitä on vedetty kuin aasia narussa. Olemme saaneet haltuun arkaluontoista videomateriaalia, jota Hellun henkilökunta on pyrkinyt pitämään salassa. Video ei sovellu herkkähipiäisille. Löydettiin siis jotain tosi outoa tänä aamulla. Musta tuntuu, että me ollaan löydetty joku suuri salaisuus. Mä kerron teille nyt, että mitä me ollaan löydetty tähän mennessä. Okei, mä matkustelen tässä näin ympäri käytön. Ai helvetti, mä kaaduin. Ja se... Tää helvetti, mikä toi oli? Tää on selvästi jotain märkää tässä lattialla. Mistä se on tullut? Pyyhe! Se tuli tästä pyyhkeestä. Ei helvetti, kenen pyyhe täällä joku jättää vaan keskelle käytävää. Mitä helvettiä. Ja tuolla on jotain kaljatölkkiä, vittu kiuaskiviä keskelle käytävän lattiaa. Mistäköhän nää on tullut? Tää on jotain muut vielä, jotain muut. Eikö tää on laudeliina. Lisää. Löylykauha. Se on löylykauha. Ei hitto, nyt mä tajun. Tuolla näkyy pari tyyppiä, niin lähde. Okei, tässä on kaikki, mitä me tiedetään tähän mennessä. Mitä mieltä sä oot, Onni? Ei helvetti, nyt mä keksin sen.
S. A. U. N. A. Ei helvetti, se on sauna! Katso tätä. Jos täällä on sauna, niin sen pitää tietenkin olla kellarissa. Ja tässä me löydettiin Hellun kellarin pohjapiirros. Mutta me ei tiedetä, mitä kaikkea täällä on. Ja me epäillään, että se sauna on joku näistä huoneista. Tässä on portaat, mihin pääsee ykköskerroksesta. Me ajateltiin mennä täältä tutkimaan. Siinä pohjapiirroksessa tässä oli ovi, mutta tässä on nyt seinä vaan. Se on ontto. Siellä on vieläkin jotain takana. Musta tuntuu, että meiltä yritetään salata jotain. Nyt meidän pitää löytää toinen reitti ton taakse. Mikä se äijä meni? Se on pakko olla täällä jossain. Ei se voi vaan kadota. Mitä? Se on pakko olla tuolla. Ei täällä ole ketään. Mikä tää paikka on? En tiedä, mutta täällä on ihan pirun pimeet. Mihin se tyyppi meni? Se. Naisille ja miehille sosiaalitila. Tää kyllä kuulostaa ihan saunalta. Kuuntele vähän, jos kuotuu jotain sisään. Kuuluuko jotain? Jotain ääniä. Se on pakko olla nää saunat. Mitä helvettiä? Markus, meidän on pakko päästä sisälle. Vittu, miksi tää ovi ei aukee? Markus! Markus, mihin se meni? Ei helvetti. Ja rauhassa. Pakko päästä sisälle. Ei helvetti.